Näin, ja suoritamme virallisen esittelykierroksen aloittaen tästä. Kuka olet ja mitä teet? Virallinen esittely alkaa tästä. Maike, kitaristi. Läjä, laulo, solisti. Ja Fuksu, soittaa bassoa. Selvä. Hei, me tavoittiin ainakin Maike viimeksi Tuska-festivaaleilla elokuussa. Mitä terveelle käsille on tapahtunut sen jälkeen? No tässähän on treenailtu ja odotettu, että tämä uusi levy tulee ulos, mikä tänään nyt sitten... Tänään julkaistiin. Täällä ollaan nyt sitten juhlistamassa keikan muodossa. Tämän levyn nimi on Non Ultra Descriptica. Mitä se oikein tarkoittaa? Tarkemmin määrittelemätön on oikea termi kuvaamaan sitä, mitä se on. Ja se on hyvin tämmöinen, sitä käytetään lääketieteellisessä tutkimuksessa ja hoidossa käytetään tätä termiä. Se on semmoinen tarkemmin määrittelemätön sekamelska. Edellinen levy Ultimate Pain oli mun mielestä vähän enemmän metallisempi kuin aikaisemmat Terveiden käsien tuotokset. Onko tämä nyt sitten jotain muuta suuntausta, esimerkiksi enemmän punkimpi tai jotain vastaavaa? Ei se kyllä ainakaan punkimpi ole, että se on ihan päinvastoin. Ehkä siinä on semmoista jotain ihme blues-metallipohjaa. Tavallaan lähdettiin kulkemaan semmoista jotain ihan uutta polkua. Tämmönen tuli ja niin kuin ollaan helvetin tyytyväisiä. Ilmeisesti tämä sitten syntyi aika kivuttomasti, jos... Ei ollut mitään sellaisia paineita, että nyt pitää tehdä tämmönen tai tuommoinen levy. Joo, se syntyi oikeastaan helvetin kivuttomasta. Itse asiassa tuli viime talvena, kun mä noita biisejä tein, niin tommosen 3-4 kuukauden aikana. Ja siinä samassa tehtiin vielä Black League-levyä, että se oli sellaista rankkaa aikaa tehty, myös nukkua. Että helvetin äkkiä periaatteessa niin kuin se sävellystyö tapahtui. Kyllähän sitä soviteltiin sitten vuoden päivät, treenailtiin melkein. Mutta periaatteessa homma tuli niin kuin aika äkkiä. Kuukaudessa. Kaikki ideat levyt ja tekstit myös. Ja me ollaan täällä Nosturissa Terveiden käsien levyjulkaisu keikalla ja törmättiin meidän oman Elli-tätin Muun TV:ltä. Eli mitä sulle tulee mieleen Terveistä käsistä? Assosiaatiokysymys. Kipeät jalat. Puhdas suu. Taitaa olla Suomen ensimmäisiä crust-bändejä ja todellakin voi sanoa, että niin inspiraatio meidän bändille. Hei, tämän laulatte alun perin suomeksi. Kieli on jossain vaiheessa vaihtunut englanniksi. Voisiko Terveet kädet vielä tehdä jossain vaiheessa suomenkielisiä biisejä? Tai miksi ylipäätään kieli vaihtui englanniksi? No se tuntui jotenkin semmoiselta luonnolliselta, kun levystä menee kuitenkin suuri osa Suomen ulkopuolelle. Että ja ainakin mulla henkot on helpompi tehdä tekstejä englanniksi, kun niin aina toiminut. Ja Läjä on varmaan vähän samaa mieltä, että Läjähän se kuitenkin niin kuin jossain vaiheessa teki sen lopullisen päätöksen, että tehdään englannin kielellä. Eli suomenkielisiä ei enää kuulla? Ei sitä tiedä. Te olette ollut kasassa 2 vuosikymmentä. Koska me nähdään sellainen hillitön Terveet kädet -juhlaspektaakkeli, joku sisältää videon ja hillittävän kiertueen ja 10 levyä ja kokoelmalevyä ja kaiken muun? No, olisi ollut ihan hieno päästä esimerkiksi Kirkan kanssa toteuttaa yhdessä tämä suurta juhlaa, kun hänellä tuli tämä 50-vuotisjuhla kertoa, että se ei onnistunut kuitenkaan. Kirka ei ottanut meitä mukaan, että kyllä sitä suunniteltiin. En tiedä, vakavasti ottaen joku tommonen boksi, kokoelmaboksi tai tämmönen jossain vaiheessa olisi tietenkin hieno tapa juhlistaa tätä bändin historiaa, mutta ei meillä mitään sen kummempia suunnitelmia. Kierrellään keikkaillaan ympäri Suomea ja pidetään hauskaa. Eli mitäs teillä on nyt levyjulkaisukeikka täällä, mitä sen jälkeen keikkarintamalla on näkyvissä? Ensi viikon loppuna oli Kuopio, Joensuu sitten taas. Olisiko ne vajaa 10 keikka tässä parin kuukauden aikana? Joo. Lisää tulee koko ajan. Oletteko te ulkomailla ajatellut mennä käymään ollenkaan? Aina ne vaikka varmaan. Tämä on 200 vuotta suunniteltu. Eipä tässä kai ihmeempi. Kuulin, että teidän kadonnut jäsen tuli USA:sta kotiin. Soittaako se jälleen bändissä? Soittaa, joo. Saatiin Lene takaisin kotiin ja toiseen kitaraan. Ja näin ollen meillä tämä live-antio on vahvistunut aika lailla, kun meillä on 2 kitaraa. Me ollaan haettu itse asiassa toista kitarista ja pitkään Oulun seudulta, mutta sieltä ei ole löytynyt vaan sopivaa tyyppiä. Nyt on, oli mahdollista toteuttaa tämä homma tällä tavalla, että saatiin mies takaisin tavallaan perheeseen. Ja varmaan vastaisuudessa tullaan käyttää hyödyksi sitä paljon, että meillä on
toteuttaa monenlaisia juttuja, mitä ei ole täällä pystynyt tekemään. Muistaaks mä nyt ihan väärin, mutta eikö Lene ollut alun perin basisti? Joo, sitten tosiaan Lene muutti Amerikkaan 1,5 vuodeksi, otettiin Puksu tilalle ja mies tuli takaisin. Totta kai me luvattiin siltä, kun se, jos se tulee Jenkestä takaisin, kun ei tiedetty alun perin, milloin se tulee, niin tervetuloa takaisinpäin niin vaikka toiseksi kitaristiksi. Ja näin kävi sitten, että 2 viikkoa kun Lene oli ollut Suomessa, niin mies oli jo Tuskassa keikalla. Että se ehti vääntää 2 treenit vissiin ennen Tuskaa, että se oli Tuskassa kokemus, tänään paremmin sitten. En mä tiedä, tässä on vaan lauma semmosia hulluja lyönyt päät yhteen ja siitä tulee vaan ton kuulosta. Me voitais ihan, tää on tämmönen niinku tavallaan jätkäkerho, me voitais ihan yhtä hyvin 20 vuotta oltu kerännyt johonkin kellariin pelaamaan koronaa esimerkiksi, mutta meitä kiinnostaa enemmän soittaa rockia. Ja en mä tiedä, se on sydämellistä musiikkia. Hyvä. Sydämelliset kiitokset teille ja mennään katsomaan, mitä siellä lavalla tapahtuu.